Hyvä. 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 Just noin. Hyvä. Ja sitten kiinni sieltä. Joo joo, pysyy. Kyllä. Sinne vaan. Ja oikeeta jalkaa viereen. Pysyy. Oikea jalka vaan ylös. En mä saa sitä tosta nyt nostettua, mutta... Sinne vaan. Come on. Mene, mene. Joo, jalka ylös. Vedä käsillä. Jalka ylös. Hyvä. Hyvä, hyvä. Mene, mene. Joo, joo. Sinne. Hyvin menee. Joo, joo! Oi, oi, oi! Oi kamala!